kun tuo Berneri nyt pannoo ylös. Tämä mennään nyt videolle. Aha. Niin, kertoisitko sinä siitä Iisalmen meijerille, minkälaista hommaa se oli ja kaavan? Milloin sinä aloitit sen työn siellä? 62. 62? Niin, minkä olin kesäapulaisena pahtoina, kahtena kesänä. Niin. Olin tutustumassa siihen kauheeseen jyrinään, kun ne ruminaan, kun ne pöntöt jyris ja järis, kun ne kuotuvat ne pöntöt sinne nurkkaan. Ja ne kuajettiin semmoiseen isoon altaaseen. Niin. Ja minnekäs se maito siitä altaasta lähti? Se lähti sitten jakeluun. Sitä mä osaan kaappoin ja juustolain ja niin poispäin, kun juustolla oli kansanmeijerillä aikanaan. Oliko sitten, tehtiinkö siellä voita? Tehtiin. Joo. Voita tehtiin. Jortikan Martta oli se juustomäster. Juusta kuin voimestari. Ja se, pantiinko se voi sitten minkä kokoiseen pakettiin? Se on puolen kilohan se on. Vai oliko se silloin ennen vanhaa isompi? Ei se ollut. Kun Sonkajärven meijeri teki 2 kilon pakettia. Niin on, mutta ei semmosia ollut, kun se oli tämä siihen viensaan. Joo. Ja no, siinä oli sitä kahdenlaista voita. Se ulkolainen voi oli semmoista, että se huuhottiin 3 kertaa. Niin. Ja sitten se voi, mikä jäi tänne jakeluun, niin se huuhottiin 2 kertaa. Minnekä se ulkolainen voi meni? Ulkomaille. Niin se vietiin. Niin se piti olla puhasta se ulkomaille menevä. Minkälaisiin astioihin se pakattiin? Se laatikoihin. Laatikoihin. Niin se kone pakkasi siitä sen pakettiin ja että laatikkoon laitettiin niitä. Joo. Ja kylmiö ja se sitten. Se on kylmiössä laatikot. Joo. Rivissä. Joo. Että semmoinen. No mitenkäs ne tonkat, oliko ne, laitettiinko kurri sitten talloon takaisin? Kurria laitettiin takaisin, jos sitä kerta halusivat. Niin. Niitä on 50 litran, 20, 30 litran niin. Oli ne tonkat. Niin. Ja istoon talloon ottivat montakin niitä. Niin, antoivat, juottivat vasikoita niin, ja ne vasikoille ja sijoille antoivat. Joo. Sokermäen, niin emäntä kuule, kun minä olin töissä Sokermäellä, niin kun maito tuille Heikki haki ne kurripöntöt sieltä, niin sitten ne kurripönttöön matkassa tuli sitten se lista, paljonko on ollut maitoa. Niin Inka aina oli siellä ja ehti sitä listoa sieltä tonkista aina. Niin. Kierräsi hihansa tänne ylös ja rupesi ehtimään sieltä sitä listoa ja löytihän se sen sieltä. Sieltä kurrista? Niin. Niin. Sieltä kannen ja tonkara välistä. Niin. Kun se kurri annettiin sitten niille elukoille. Niin. Ja sehän oli sijoille ihan tervetullut. Niin. Se oli tervetullut. Joo. Siitä ne otti sitten ruokapöytään niistä kurria. Niin, joo. Niin se oli. Joo, kyllä. Ja meijerille tuli kesällä niin 21 kuormaa tuli avolavalla maittoa. Tonkissa? Niin. 21 kuormaa? Niin, 21 aatokuormaa. Siinä lava oli, siinä allalla oli ja sitten niihin pönttöön päälle panivat uuden lavaan ja sen päälle vielä pönttöjä. Miten niitä oli monessa kerroksessa? Mitenkä se meijerin aatosta saatiin se pönttö sitten siihen meijerille? No, mies voimi. Niin. Se panttiin siinä ratakuluukin. Ja Aato ajoi siihen viereen, siellä toinen antoi pöntön ja se vetäisi siihen ratalle. Niin. Ja sitä mukkoa lähtivät menemään sinne vaakalle. Joo, se mitattiin ensin vaakalla. Vaakalla mitattiin, se nosti se vaaka siihen. Niin. Ja siitä mitattiin, se lähti se pönttö nurin menemään eteenpäin ja siellä oli pöntön kantajat siellä ees. Niin. Ottamassa pönttöjä vastaan. Joo. Ja se kun sattui kuotumaan siihen se pönttölaama siihen pesukoneeseen, niin voi taivaan käki, mikä rumina käy korvissa. Ei se ole ihmettä kuulemanne. No ei se ole. Sehän kun metallit käy vastakkain, niin sehän on kauhean melu. Ne on. Ja sitten kun sattui puttoamaan tasastaan lattialle. Joo. Ja sitten se rupesi kehittymään sillä mallilla, että sinne tuli semmoinen automaattivaaka. Mm. Ja se kone nosti sen pöntön. Siinä ei tarvinnut kuin kiänteä aina sen kannen pois. Kannen aakasta ja
panna sen siihen eteen, se nosti automaattisesti ja lähti menemään. Joo. Se helpotti niin paljon. No hirveästi. Tuota, oliko se punninnut ensin sen maidon? Sen jälkeen vai ennen kuin se maito punnittiin? Se kuotui siihen vaakaan se maito. Niin, se kuotui vaakaan. Niin, siinä oli. Joo. Ja siitä lähti sitten eteenpäin. Sitten pönttö lähti menemään eteenpäin ja uusi pönttö tuli perässä. Joo. Se alkoi automaatio tulla. Niin on, se vaan piti siinä, joka oli vaakalla, siinä istui se meijerikkö. Ja sitten se, joka oli seiso siinä, alkas pöntön kannen. Se piti se pönttö kääntää sitten siihen niin, että se on... Pies siitä. Niin, se kans piti olla riippumassa tuossa, se käänti siitä. Joo. Se automaattisesti nosti sen. Automaattisesti nosti sen ja lähti menemään. Joo. Paljon se on siitä muuttunut. Se on kuule paljon muuttunut. Mitäs sitten, kun missä vaiheessa rupesi tulemaan enemmän sitä automaatiota? No siinä sitä oli siinä, kun se tuli se pönttö siihen, että ei tarvinnut ennen sitä nostella eikä... Montako vuotta sinä olit nostelemassa? Niin... 18 minä olin kaiken kaikkiaan, kun pannaan ne kesät, minkä oli, niin se on 19 siinä. Tuota, missä vaiheessa se tuli se automaatio, että se rupesi nostamaan niitä? Miten kaivan työ käsin nostia niitä? Se vielä meni ehkä pari vuotta ja sitten se tuli se taas remontti ja ne teki niin kuin toiselle puolelle reunalle sitä hallia, niin tekivät sen automaattirataan. Niin? Ja se automaattivaakan ja se jäi se vanha puoli sitten, ne särkivät sen ja sieltä tuli sitten uusia pönttöjä sai sinne kerätä ja sinne tuli niin kuin tilloa enempi sitten. Joo. Ja se maito lähti sitten Jommo rattoon. Maito lähti menemään, siellä oli alakulkusilta siellä maassa ja niin. Sieltä mä vastaanotto puolelle tankkiin. Ja siellä sitten jakovat, kun ne tankilla vielä jakovat kaappaan maajot. Joo. Minäkin kun olin aamusilla laittamassa, siellä on 30 litroa, 40 litroa, 35 litroa, 20 litroa, ihan kaapan mukaan. Niin joo. Se pikkukauppa, niin se oli semmoinen parikymmentä. Ja tuota, miten se vietiin sinne kauppaan? Aatolla. Meijerillä oli jakeluaatot. Ja se vei sille. Niin, siinä ja kaksi tai kolme aattoa oli siinä. Ja ihmiset, tuota, ihmiset oman peilarinsa kävi ostamassa. Niin, ne kauppaan menivät ja ostivat siellä. Ja piti olla oma peilari mukaan. Niin oli. Ja siellä oli tankka ja tuota, siinä oli litran kaaha ja sillä ne antoi sitä... Niin monta litroa kuin halus. Niin. Muistatko, mikä on maitolitran hinta? Sitä en muista. Minä muistan, kun meillä oli lehmät, kun ainakin alkuvuosina, niin oli 20 penniä litra. En muista sitä minä. Että meille maksoi meijeri 20 penniä litralta. Ja meillä kun kävi täällä, niin ainakin kolme tinkiläiset, kun myllypsettiin. Niin. Meillä oli kesällä lehmät ja talvella Lassin kotona. Niin. Ja ne tuli meidän peilarin kanssa hakemaan ja tuota, 20 penniä oli litra. Se on sama kuin tuota Haatalahdessa, kun olin minä niin koululla, kun oli opettaja Renty. Niin. Ja Helka Lyyrejä. Ja Hynisen Laina. Ne otti meiltä maittoa. Niin. Ja voita. Niin. Ja perunoita ja... Joo. Se siinäpä ne olivat sitten. Joo, no niin. Niin kun meillä ei viety meijerin, kun joskus viettiin, vaan se sitten roitti, että se meni ne maidot ja voit siihen koululle. Ja... Joo, no mitä kun oli vastaanottoja siellä. Niin. Niin. Ja Nissi se Hilma oli aikanaan asu, missä se asukkaan? Koistilassa, kun se oli, vaan missä se on? Ei kun Kilpomäellä. Kilpomäellä, niin. No, niin. Sekä hakemassa voita. Joo. Minulle on kerrottu, että kun Nissi se Hilma oli Sokermäelle. Niin. Ja sitten kun se meni naimisiin ja Kilpomäelle siirtyi, niin minä olen Miilukankaalle asti huutanut sen mukaan. Kun en olisi halunnut, että se lähtee. Se on, minä olen ollut se Hilman tyttö. Ja Sokermäellä on valokuvakin, kun se semmoisena pikkutyttönä pitää minua näin kämmenellään. Niin. Että ihan minä pysyin siinä kämmenen päällä. Niin.
Se oli semmoinen taita. Minä olin vissiin sen tyttö sitten ja enkä halunnut, että se olisi lähtenyt pois. No niin. Niin. Semmoista. Niin ja sitten tämä Ossuusmeijerin, kun vielä mennöi, niin se sitten Lapilla heille tekivät juustolla. Joo. Ja nämä tankkiaatot yllesti sitten niin, että pöntöt hävisi kokonaan pois. Joo. Niin, se iso aato kävi hakemassa. Se iso tankkiaato keräsi kylältä kaikki ne maijot ja ajoi Lapilla heille suoraan. Niin minä muistan, kun se imi ne maijot sitten. Niin teki. Joo. Ja se veine Lapinlahelle. En, minä otan tästä kun kieltä. Niin. Se veine Lapinlahelle. Niin. Ja siellä tekivät sitä juustoa. Joo. Ja ynnä muuta. Ynnä muuta. Ja meijeriltä loppu voin valmistus. Niin. Ja juuston valmistus ja kaikki. Ja ne sitten lopetti sen. Joo, se siirtyi sinne Lapinlahelle. Niin. Muistatko yhtään paljonko voikilo maksoi sillä? En. Muistatko sitä paljonko saat palakkoa? 210 euroa. No niin. näin se on. Että sen kyllä muistako. Minäkin kun muistan, kun vieraan työssä sain ensimmäisen palakan, niin se oli 240 euroa. Tämä oli 210 euroa. Eikö se oli markkoa? Se oli markkona vielä. 4,210 euroa. Niin. Ja nyt kun se jaetaan kuuella, niin paljonko tulloo kuukausipalakas? Ei kun niin kuuella jaetaan. Olta. 18 on 6. Ne. Paljonko tulloo? 60. Ja rakennuksilla kun olin, niin 70. Ei 70 euroa, ei kun penniä, mitä se oli se palakka tunnilta. Niin, joo. Niin, että alle marka. Alle marka. Kyllä se työ oli silloin, se oli hyvä ja sillä sai jotakin. Niin oli. Joo. Ja sittenhän se nautse palakka pikkusen ja minä läksin pois sieltä, menin takaisin rakennuksille. Siellä sai paremman palakan. Niin. Ja sitten minun selkä rupesi renkkoamaan. Se ei kestänyt ennen. Niin montako vuotta sinä nostelit niitä tonkkia? Niin 18. Niin 850. Oli 50 litran, 40 litran, 30. Oli. Ja sitten kun oli tämä penisilliiniainetta ja lehmästä oli utaretulehus, niin siinä kannessa oli tämmöinen punainen merkki, että se on sitä penisilliinimaittoa. Niin. Joo. Niin, ja se piti nostaa sitä, se oli suurin piirtein noin korkea se aita siinä. Niin. Niin, se pönttö piti nostaa siitä sen 50 pois siitä, että se ei mää sinne maittoon. Niin. Kuota, ei koeta. Niin. Niin. Ja hyvin nousi se 50 siitä montusta poikki. Itseksenkö sinä nosti? Itseksen se piti nostaa. Se koko ajan kuluki siinä ja ei muuta kuin pois pöntöt kaikki mitkä. Mihinkä se meni se penisilliini? Se panttiin sitten viimeisenä menemään. Jaa. Se ei saanut ehdottomasti mennä juustoon. Ei, kun se ei tule juusto ei sitten. Ei tule. Jaa. Niin ne nousi nopeasti ja sitten kun se viimeisenä pannasi se pönttö sinne, niin ne tytöt, mitkä oltiin siellä, niin pöntöajoja ei muuta kuin ylite ajoja ja takaisin siihen rivyyn. No niin. Ja hyvin meni. Ja siinä tuli painoa varmaan yli 60 kiloa. Mutta kun se oli monta kertaa vielä, kun niitä oli paikat pitänyt, alavanteet lähti niistä irti. Niin. Niin ne oli hitsattu sitten vielä niin hyvästi kiinni niin. Siihen. Niin. Paino oli enempi. Niin oli. Ja sitten oli sen mallisia niissä pöntössä, että siinä on siinä pöntön reunissa tämmöiset piikit. Niin. Ja sitten siinä oli se, että se käännettiin se kampi siihen. Niin. Se oli sen mallinen niitä pönttöjä. Ja ne oli painavia. Joo. Ja me yhden kerran tehtiin semmoinen temppu, että siinä Iirannan valakeisin rannalla, mikä oli siinä se talo, siinä tuli näitä pönttöjä justiin. Niin. Ne oli helvetin raskas se kansio painoi ainakin, kun tuli 2 kiloa painoa. Niin. Me pantiin se tankki ja
kurja täyteen ja potettiin sieltä, kun ei ketään näkynyt, niin potettiin täyteen niin kuin vinosti sinne nuoren sinne asfalttiin, että saadaan se vanne irti. Niin. Ja me onnistuttiin suomaan se ja sitten kurri koettiin siihen likakaivoon ja pistettiin se pankki menemään kotiin. Niin. Muutaman päivän oli poikessa se ja taas oli hitsattu kiinni, kun me laitettiin sen takia. Niin, että se. Niin. Ja kun me meinattiin, että me pannaan se vanne, viskataan minne niin, hyvänsä, että niin. Se ei ole siinä näköisellä, etteivät saa kiinni sitä. Niin. Saadaan sillä konstilla tapettua se pönttö. Ei siinä suotu. Ja se ei kun tuli aina. Tämä kun tuli aina, kun me särettiin se. Ja paksulti hitsattu sitten se ympäri. Niin, se on, sehän on ollut hirveä. Tämä kun painolissa. On se ollut ihan, on se selkeä kysynyt. Ja toiseksi, kun ajatellaan, että mikä kirkas, kova ääni siitä jatkuvasti tuli, niin se on ihme, että sinä näinkin kuulet. Niin on se. Se oli ruminata, kun ne kaatui sinne pesukoneeseen. Joo. Ja ei ollut varmaan mitään, mikä olisi ääntä vaimentanut. Ei ollut. Kaiku vastasi. Ei ollut. Se sitten tuli vasta myöhemmin se, että jotti pumpulit piti kiertää tuota korvaa. Joo, että se ei niin tuu. Niin. Nykyäänhän on ne kuulosuojat. Niin on. Joo. Ja kun leikkaavat ruohikkoa, niin on kuulosuojat korvalla. Ja hyvä niin. Se on. Että on, kun minä olen myös semmoinen, joka minulla ei ole ne kanisterit, mutta meillä oli navetalla polttomoottori, niin. Joka siinä melkein korven juuressa ruputti, kun ei ollut sähköjä. Niin se oli kova jääninen. No. Ja sitten kun meijeriltä jäin poikkeen, niin minä rupesin, kun ne sanoi, että minun selästä tullut, että se ei, minä en pysty raskasta työtä tekemään. Niin. Minä ajattelin, että no ehkä se nyt sitten on mittaa. Minä ostin moottorisahan ja läksin Sonkajärvelle mehtätöihin. No, mitenkäs se tapahtui sitten? No siinä tapahtui niin, että se selkä korjautui sille mehtätöissä. Aha, no sehän sai mieleistä työtä. Se on minulle mieleistä työtä. Minä harvensin siellä ne metät ja hoisin ne metät ja aina tein sinne rankalla jäät ja sitten kun mehtä koneettiin sille kilolle, niin minä kävin aina sanomassa, että käypäs kuule ajamassa, että siellä on ehkä semmoinen 5 kuormaa, että se toi sitten niin. Liiterinen. Se on Raatteella, kun Torsti asuu siellä silloin siellä Viisarilla ja niin. Silloin oli se mehtäkone. Niin. Torsti sanoi, että no minäpäs käyn ajamassa ja siellä taas. Ja se rankona toi ne sitten? Se rankona toi sinne palomaan ja sitten tämä, mikä se oli nyt se kuorma-auton kuski siinä rinteellä, se Lassi, Pikkaraisen Lassi. Niin? Pikkaraisen Lassi ajoi sitten tuonne Tellerron kavuun. Oliko ne jo kalikoina vai rankona? Pitkinä puina. Rankona toi? Niin. Ja sinä sahasit sitten? Minä tein pukin ja siihen latasin aina suurin piirtein näin leveän pukin tein. Niin. Siihen lattasin ne rangat ja joo. Siitä sahallin ne. Moottorisahalla ajoit sitten. Moottorisahalla huiteli ajoin. Tämmönen on suomalainen nainen. Mm. Joo. Ne ja sillä keinoin. Joo. Montako vuotta sinä teet niitä mehtätöitä? No minä olen tehnyt oikeastaan 80 vuotta asti. No niin. Ja nyt sinun ikä on? Eihän se paljon ole kuin 88. No niin. Minä olen ihan kohta sama ikäinen. Niin. Joo. Ja jos minä otan moottorisahan kätteen, niin minä tiedän vielä nytti. Kyllä sä oot kova nainen. Minä en ole ikinä vielä moottorisahan käymässä pitänyt. Niin paljon on jäänyt jälkeen. Kato, kun Kaleviltä 91 leikkasivat sen ohitusleikkauksen. Niin. No sehän ei ennen sahoa ottanut kätteensä. Joo. Eikä ollut mikään innokas ottanut milloinkaan. Niin. Ja raivaussahalla ajoin taimikot raivasin. Ja joo. Taimia istutin moneen muualle. Ja minkä kokoinen mehtäpalsta teillä oli? Se on 30 hehtaari. Jaa, no se on aika iso. Se on Karillahan se nyt on. Joo.
Ja minä siellä kävelin tässä metatse ja minä kahtelin, että kylläpä olisi hommia. Raivuuta olisi. Olisi raivuuta. Joo. Minä opastin sitä Kari ja minä sanoin, että kun se raivaassahan otetaan, niin se pitää kun aijaa, niin samalla kun aijaa, niin samalla pitää jatkuvalla syötöllä käydä kone, mutta sitten pitää kahta, tuon minä heitän, tuon minä otan ja niin joo, poispäin. Joo, niin, että siinä ei passoussa, summassa ei ole ollenkaan. Ei, Kari seisoo ja kahtoo, että minkähän minä nyt kuotasin. Niin, jaa. Se seisottuu siihen, minä menin jatkuvasti. Joo, silloin sitä jälkeen tullaan. Mitenkä kauan sinä olet ollut leskenä? 3 vuottahan siitä tullaan jo syksyllä, marraskuuna. Niin sinä työ niin kauan saitta yhdessä olla. Tä? Sinun mies sai älleen niin kauan. Niin oli. Joo, no niin. Minä vaihtasin 24 tuntia vuorokaudessa. No niin. Se sairasti. Niin oli. Joo. Sinä olet tehnyt monenlaista työtä. Meijeriltä lähtenyt, ollut rakennuksella, ollut metässä ja ollut omaishoitajana. Olen ollut siinä ja kun minä sitten 2,5 vuotta olin enkä pitänyt lammoa, niin ne, sitten kun se Kalevimman siihen huonoon kuntoon, niin ne keltas, se kuotui. Minä kulin siitä ja sillä oli polovet niin kuin sängyn ulkopuolella. Niin. Niin minä sanoin, että mappa kuule keskemmälle sänkyä, että sinä kohta puttoot siitä. Ja sanoi mulle, että oh hiljaa, kun sinä et älyä mitään. Niin. Niin minä vielä kerelin, kun keittiöimään, niin minä kuulin, että nyt se putoisi. Niin. Ja huuti mulle, että tulee nostamaan. No minä menin nostamaan, se rupesi huutamaan, että hänen jalkaan käypi, mutta sinun pitää siitä huolimatta nostaa. Niin. Sille tuli hiusmurtumaa tänne siinä puolessa. Jaa. No minä sen sitten, kun se hiljui ja huutin, niin minä nostin sitten sen sinne sänkyyn. Ja jatkoin vaan sitä vielä sitä, että kun koskaan, niin minä soitin ambulanssi. Sieltä tuli ensin näännissä, joka kahtoi, että onko se sitten tarpeellista viia vai mitä. Ja se sanoi, että kyllä tässä on nyt lähettävä sairaalaan. Ja se sanoi, että minä en lähde sinne. Niin. Ja sanoi, että kyllä se on nyt lähettävä, että sinulle on tainnut tulla luun murtumaan. Ja sille reissulle jäi sitten. Jaa. Se oli ensin sairaalassa 1 kuukauden päivät ja sitten se pääsi jotenkin siitä liikkeelle. Sitten veivät sen kultasirkkuun ja kultasirkussa oli 1 kuukauden sen takia, kun minä en ollut omaishoitajana ollut. Niin sen antoivat sitten siinä. Ja sitten Kiurun veille niin. Sinne Nivvaan ja sieltä sitten viimennyt tuonne Kirkonsalamelle. Jaa. Ja siellä oli vuoden ja 2 kuukauttahan se oli. Joo. Ja sitten se tuli lähti, se aortaläppä oli sille, niin se man tukkoon ja verenkierto loppui ja niin poispäin. No näin se sitten tapahtuu. Niin on. Joo. Se oli 87. Joo. Sai kuitenkin pitkä elämä elle. Niin. Joo. Mikä? Viitaan kouluajoista. Viitaan niin, kouluajoista. Joo. No niin. Viitaan no kuule muistellaanpas nyt meidän lapsuutta. No muistellaan. Kerropa nyt ensinnäkin sinun kodista. Minun kotiko? Niin. Minun isä kuoli. Ja sitten kun meitä 6 pentua jäi, ne hajosi ympäri muolimata. Ja minä sain kaikista parhaan paikan niistä. Te Haatalahen. Ja siinä minä kasvoin ja kehityin. Pekka oli ja Elina oli hyviä vanhempia. Ja työt tein siinä ja olin Pekalla toverina ja niin poispäin. Mitä askareita sinä Pekalle teit? Minä teen puita ja sen eestä teen puita. Ja Pekka kun oli sen mallin, että se ei syksyllä eikä kesällä niin laitellut kuivamaan puita. Se otti märän puun mätästä talvellakin. Jaa. Ja sitä minä ihmettelin, että millä se mummu sai ne sytytettyä. No niin, niin. Ja sitten kun minä joudun siihen ikkeen, niin minä koasin aina juhannuksen eilen
itselleen rankametan kuivamaan. Ja sitten kokosin ne syksyllä ja ajoin ne sitten hevosella sinne pihaan ja tein siitä sitten puita melkoisen pinoon. Ja mulla oli sitten tuohia ja minä niillä tuohilla katoin sen. Sen asunnon? Niin, sen pinot. Niin, sen pino. Niin, joo, ettei niin. Mä lunta niin. Niin justiinsa, joo. Sieltä kannan puita sitten. Joo. No se Pekka oli, minkäs ikäinen se Pekka oli? 86. Ja työ kävi kalassakin? Kalassa käytiin, jolkuteltiin yhtä matkaa ja takalla oli se piippu tuossa ja se kääntyi sitten aina, sanoi, että tappas tuo piippu ja puhista ja lattoo uudestaan ja pistä se valmiiksi palaamaan. Niin. Minä puhistin sen piipun, jonne etin semmoisen nätin oksavun ja sillä otein. Niin. Sitten lattasin sen ja punin ja sitten panin sen. Vetäsit ensin savun, että vetäsin se syttyi. Vetäsin sen palaamaan ja annan takalle sen. Ja tuliko tupakkamies? Minusta niin. Ei. No niin, vaan se oli hyvillään, kun sinä näppärillä käsillä. Niin, tein. Joo. Sitten Pekka otti siellä lähettiin, minä otin aidat ja Pekka otti mälän ja lähettiin sinne. Mertoja oli meillä ja minä kuen niitä mertoja Pekan toverina. Ja niin, joo. Sitten otettiin ruusen kuusesta oksat. Niin. Ja ne taivutettiin ja sen päälle panttiin sitten se verkko. Ja siitä tuli pyyvys? Siitä tuli verkkopyyvys sitten. No niin. Tuliko se niin sanottu rysä? No melkeinpä se oli kuin rysää. Joo. Ja kutuaikaan laitettiin havut päälle. No niin, ja se ne oli sitten? Se oli sitten täynnä kalloa, kun panttiin hakemaan. Mitä kaloja työ saitte? Ahvenia ja särkiä. Ja no niin. Ja joku. Elina laittoi niistä ruokaa. Niin on, ja ei niitä kaikkia. Me laskettiin ne pienemmät poikkeen ja isommat otettiin. Joo. No sinulla, paljonko sinulla oli koulumatkoa? Koulumatkoa? Niin. Kilometri. Eihän siinä ollut kuin mä ylös ja mä alas. No niin. Tuliko siitä kilometriä? Mikä sen mäen nimi oli? Väärämäki. Joo. Eli Väärämäki. No niin. Kuka sinulla oli opettajana? Helka Lyyrä oli alakoulussa ja Martta Lyyrä oli yläkoulussa ja Sakari Lehtoranta ja Rönty. Siinäpä oliko sinulla Niilo Kastarinen? Oli, joo. Se liikkasi toista takajalaa. Niin kuin se oli sotavammainen. Se oli armeija käynyt sodan jälkeen, ollut sodassa ja haavoittunut ja sitten kävi seminaaria. Joo. Sitten tuli opettajaksi. Joo, niin sillekin se oli tekojalaka sille. Minä en tiedä, oliko sille tekojalaka vai kyllä oliko se liikkasi aika pahasti. Joo, niin se oli sodassa, nuorena poikana sodassa haavoittunut. Niinhän se oli Rentykin. Eihän se Renty ei ollut haavoittunut, mutta oli sodassa. Vaan sillä oli niitä vöitä ja niin. Merkkiä. Se niin oli, se oli, ne oli ansiomerkkiä. Niin, Joo. Sillä oli ne tiukat pussihousut. Joo, niin. Ja siitä on mukava tarina siitä opettajasta, siitä Rennyssä, kun se sitten meillä rupesi voimistelutuntia pitämään. Ja sitten näytti, miten käyt pannaan lattiaan ja sillä keino. Ja yksi, kaksi kuuluu. Housut rupesi. Niin, joo. Ja me koitettiin, että en naaras kohta kuuluu. Ja silloin rupesi kaikki naaraan. Renty sanoi sinne ovelle. Ja tästä puhutaan. Vähän opetti ja talokas. Me otettiin, kun se tullut, että mitähän tässä nyt tapahtuu. Oltiin ihan hiljaa. Kuunneltiin, kun se kuuntui se kapsu, se jatsaran jalaka sieltä. Ja kun karjas sieltä, että joka ikinen ylös. Ja se konttutti sen. Pulpettiin ympärissä, piti mennä sillä keinoin matalana. Ja niin, se oli niin kuin armeijassa. Niin. Niin. Oliko se 20 kertaa vai oliko se 25 kertaa, piti kiertää se pulpetti. Konttoomalla. Niin. Sitten se huusi, no miltä se tuntuu nyt? No mitä se sanoo?
kukaan ei puhunut juuta eikä jaata, miltä se tuntuu. Joo. Siinäkin oli varmaan sodan arvet. Niin oli, niin oli. Niin, se oli sodassa hermosa menettänyt taistellessa niin tiukissa paikassa. Niin. Joo. Ja opettaja sitten se rouva oli sanonut, että se muista, että elämäne tyttöjä nykimään. Poikia saat, mutta tyttöjä elämäne nykimään. Niin, kun siihen aikaan sai opettaja käyttää. Minä muistan, kun Ruohoniemme Aarno oli vähän ilikio. Ja opettaja sitten sanoi, että mene hakemaan piiska. Ja laittoi Aarnon pihalle. Aarno jäi sille tielle. Ei. Se tuli, ja kun rapu pies eessä oli havuja, niin se tämän mittaisen havu oli katkassut 10 senttisen havun ja antoi opettajalle. Siihen se piiska antaminen sitten loppui. Pitihän se sitäkin, että sormat panetti veitä pasanan, kun se nyt oli. Niin, ja karttakepille. Panetti ja se lyöi, mutta se kuitenkin kärkäsi siinä ottaa pois ne sormet. Niin, joo. Oli niitä. Se sitten piettii oppilaat järjestyksessä. Joo. Voi hyvä. Mitäs mukavia sulla on jäänyt koulusta mieleen? No onhan siellä aina niitä juttuja. Lentopalloa pelattiin ja pesäpalloa ja niitä käytiin pelloamassa iltasilla. Niin ja kesällä. Niin. Ja tuota pesäpalloa pelattiin ja minä olin helkkarin hyvä lyömään. Ja minä. Muistatko sinä, kun minä löin sinua? Niin, sillä mailalla. Niin. Joo. Sinä syötit ja minä löin. Joo, ja minä olin rippikouluun menossa. Nyt se selvisi. Niin. Rippikoulu oli aamulla lähdössä ja minä olin nuomon mustana. No, oli siinä varjelus, että ei ollut ennen kovempi se lyönti. Niin, sitten se rupesi vuotamaan siellä koulussa ja minä en tiedä, mistä se sen pahajuisen ratin se pappi ehkä haas, kun kissan kuisi sen rätin ja sillä painoi naamoa. Ja niin. Se tuntui, että se haas on vielä tällä päivällä sen rätin nuomassa. Niin. Mistä lie rätin? Joo, siis eihän niitä ollut luuttuja olemassa ja paperi oli tuntematon. Niin oli. Joo. Sitten se loppui siitä se. Ja Olitko sinä miten kauan kippeenä sen jälkeen? En minä ollut yhtään. Minä kävin koulussa ja joo. Kyllä minä muistan, kun sinä syötit ja minä olin varmaan liian lähellä sinua. Niin joo. Että ei se mailla normaalisti käynyt piehän, mutta silloin se kävi. Niin, että pohjaspia Eemel oli meillä kylässä silloin, kun minä menin kotiin. Ja Eemel sanoi, että missäpä tappelussa olet ollut, kun on nuoma mustana. Niin. Silmäkiitti jotain ja ellisin. Joo. Ei siinä, en minä kauan ollut siinä. Se verentulo loppus. Ja niin se on hyvä, että se tuli pois. Näin. Minä muistan, kun minä olin huono pelloama. Niin. Ja ei sattunut aina siihen palloon. Ja matalallahen Tapani aina minua lohdutti, että no ei se haittu. Tapani on hyvin osa ottava ja lohduttava. Niin se on. Joo. Niin sitten siinä pesäpallossa siellä koululla, niin niin? Minä löin, niin se kuulemaan sinne luokan ikkunaan. Aha, sinulla oli vahva lyö. Se sattui oikein, kun minä oikein vihan päivässä iskin sen pallon, niin se meni niin vauhdilla sinne, että niin? Se meni se ikkuna ja se ikkunasta läpi ja se pompannut siellä sitten vielä. No, mitä se opettaja sanoi? Martta oli siellä luokkoa pitämässä ja no miten silloin toimista, kun me oltiin pelloamassa. Ei kerro samitta. Semmosta sattui. Ja Martta heitti minut kerran sitten arestiin, mitähän minä lienen tehnyt. Ja toiset lähti poikkein ja Martta jäi siihen odottelemaan niin minun. Ja Jotta teki siellä kirjahommia. Minä sanoin, että kuulehan Martta. Kun minulla on töitä siellä Hautalahdessa kuule ja minun pitää joutua sinne ja sinulla on töitä Tuominotkossa
niin minä katson tämän aivan järjettömäksi, että sinä tämmöisen kiusauksen järjestät itsellesi ja minulle. Ja minä nyt lähden näkemiin. Ja läksin poikki. Ja Martta läpiäs kohti. Martta, että et lähde, huomenna iltana jatketaan. Minä en mä nyt ennen kouluunkaan huomenna. Jäin kouluun, jos yläilisen lattoon muualta. No ihan kun siinä on latoja sinne. Niin, joo. Sinne menin muualta. Olitko monta päivää koulusta poissa? Pari päivää. Joo, no tuliko rauha? Ei, kun Martta kiirti meidän kautta ja sanoi, että tulehän huomenna kouluun. Jaa, no. Ja sitten tulen, jos jouvan. Niin. Joo, Ulla nimittäin oli iäkkäät nämä hoitovanhemmat. Niin Ulla hoiti sen kaikki ne taloustyöt ja lehmähoijot ja puuhankinnat. Kaikki minä hoisin. Minä 8-7 minä olin jo, kun lipsin tuota lehmiä. Joo. Kun mummulta katkesi se käsi ja tuota... Sokerman Samppahan se vei tuota sen lääkärin ja ne kipsasivat sen käyn, niin se ei pystynyt lypsämään. Niin. Vaan minä kun olin lypsänyt jo semmosia lehmiä, jotka umppe oli mennessä, niin. Niin minä olin oppinut. Joo. Niin niillähän se opeteltiin. Näin. Joo. Montako lehmiä teillä oli? 2 lehmiä. Toisin yhden kerran oli 3. Joo. Oliko teillä hevonen siellä? Ei ollut silloin ennen. Mut aikaisemmin oli. Minä tuota lainasin naapurin hevosia ja Sokerman hevosta yhden kerran minä ajattelin. Meillä oli kuivia heiniä paljon luolla ja minä kuulin, että sieltä pohjoisen puolelta kuuluu jo jyminä. Ja ne oli kuivia ne heinät. Niin. Minä ajattelin, että mitähän minä nyt tiedän. Sokerman hevonen oli heitetty siihen hakkaan ja ne lavetti, millä ne vietti niitä heiniä, niin se oli siinä laatsi ja valjaat oli siinä. Mm. Minä kävin, otin leipäpalasi ja läksin ja hain sen hevosen Sokerman haasta ja järjestin sen, valjasin sen siihen veinviettä lavetin eteen ja rupesin ajamaan heiniä. Niin. Ja kun minä viimeistä kuormaa panin ulkona, niin rupesi tulemaan vettä kuin taivaan täältä. Niin. Ja sinä saat kuivat heinät. Minä saan kuivat heinät ja joutui ajoin hevosen veen takaisin ja hevosta taputin perseelle ja sanoin, että elää ihmeessä, kerro, että olet ollut yöllä töissä. Joo. Olen ne valjaat märkiä. Niin, mutta se oli hyvä, että sinä sait kuivat heinät. Minä kaikki sain kuivat heinät. Niin, hevonen. Virkeästi piti liikkua. Kyllä. Kun välillä pitkään vaan lato polkemassa siellä niin. Ja työntelemässä heiniä sinne. Joo. Ihan totta. Niin, semmoista se on. Ulla, kertoisitko siitä, kun joku päivä Ulla on lähtenyt koulusta vähän niin kuin ikkunan kautta ulos? Niin. Minkälainen tapaus se oli ikänsä? Oli. Hyppäsi alas siitä ja sillä selee. Viitaan koululta. Niin. Mitä siellä opettaja sanoo sitten Ullalle? Seuraavana päivänä ei puhunut mitään. Kun se tiesi, että minä tiedän ilikeet. Mitähän teillä on tapahtunut, että Ullan teki miel ulos siitä ikkunasta? Niin ja siitä, kun minä saan sen sitten sen alennetun numeron siihen käyttäytymiseen. Minkähän ikäinen Ulla oli silloin, Ulla-Marjatta? Tai millä luokalla se ehkä oli, että Viitaan koululla ja Viitaan Elisabet Remeksen, Elisabet Lyyrän koulukaveri oot ollut, kun Elisabet Lyyrältä ollaan kuultu tämmöisiä kivoja kouluasioita sieltä lapsuudesta. En muista, minkä ikäinen minä silloin olin, kun minä sen karkasin, mutta kun minulla oli töitä pihassa. Niin sen takia. Mm-hmm. Oliko se ehkä alaluokan aika vai yläluokan aika? Kyllä se yläluokan jo oli. No mitenkä se juttu sitten jatkuu, kun Ulla palasi sieltä joskus takaisin kouluun, mistä oli ikkunan ei kautta lähtenyt? Ei mitään siinä tapahtunut. Se oli ihan hyvä homma. Kun ne tiesi, että minä en usko mitään. Oliko Ullalla yleensä hyvää todistus koulussa? No ei oikein hyvä ollut, kun minä en kehannut lukki. Taisi olla paljon töitä. Paljon kotitöitä, kotitehtäviä. Kotitöitä tein ja niin poispäin. Eikä minua ei huvittanut se koulunkäynti.
Ja sitten yhden kerran niin tuosta Suomen lippu on. Oltiin Vältunilla ja Suomen lippu oli tuolla tangossa. Minä seison siinä ikkunan siinä tangon luona ja minä sanoin, että tähän varten tuokin rättiliet tuolla tangossa. Suomen lippu siellä. Niin, ja siellä oli opettaja takana. Ja siitä oli taas sisään mulla arestissa olo. Minkälainen aresti se oli siihen maailman aikaan? No ei, silloin oli vain joku tunti pitää olla ja minun pitää sanoa, että lippu, vaan minä sanoin, että en sano, kun se on rätti. Onko se koulun jälkeen se niin kuin se? Oli, se... ja vielä koulun jälkeen niin se opettaja sanoi, että mikä se on minun, että se on rätti. Uolokka sanonut sille opettajalle elämän aikana, että se on lippu. Minkähän ikäinen Ulla on silloin tai millä koululuokalla ehkä siihen maailman aikaan? Kyllä mä taisin olla jo viime sillä luokilla silloin. Montako vuotta Ulla Viitaan koulua kävi? Eikö se ollut 6? Oliko se 4 vuotta vai 2 vuotta, kun se oli se yläkoulu? Se oli 4 vuotta yläkoulu ja 2 vuotta alakoulu. Niin, no se oli, niin se oli. Niin. Sitten jatkokurssi päälle. Jatkokurssit oli 2 vuotta. Ja sitten kun tuli se, minä olin silloin ensimmäisen kerran tuli 7. luokka. Ja sitten 1 vuosi jatkokurssia. Mutta siihen asti oli 4 vuotta yläkoulu ja 2 vuotta jatkokoulu. Niin. Ja illalla oli jatkokoulu, kun oli koulu loppunut, niin sen jälkeen oli se jatkokoulu. No okei. Okay. Viitaan koululla. Viitaan samat opettajat oli ja sama, siis ne opetti ne alaluokat ja laittoi kotiin ja sitten alako jatkokoulut. Oli se opettajallekin rankkoa. Oli opiskelu rankkoa, kun oli aina semmoinen, että mun reppu oli sillä paikasta, kun minkä mä koulusta tulin ja aamusilla otin selkää. Enkä ollut aavassut koko reppua sillä välillä. Niin, no niin. No se, sinulla oli paljon muita töitä. Minä tein töitä ja minä katson sen koulukäyni ihan humpukiksi. Niin, sinä huolehdit monesta muusta. Kun minä osasin lukea jo kouluun mennessä. Niin, joo. Ja yhteen laskee ja vähentää ja sillä sipuun. Joo. Ja hyvä, kun minä katson, että laskuja, kun minä en tarvitse opetella, kun minä en niitä tarvitse. No mitenkäs sitten, kun Viitaan koulut loppuivat, Ulla kävi loppuun kaikki Viitaan koulun luokat. Minnekäpä Ulla sitten lähti Viitaan koulun jälkeen? Viitaan koulun jälkeen minä olin Hatalahdessa 26 vuoteen asti ja tein töitä. Ja... Maatilan töitä? Niin. Oliko sitten vielä hevonen siinä? Ei ollut. Ei ollut. Raktori, oliko siinä? Ei ollut. Tuliko raktori? Se. Tuliko raktori? Ei ollut, kun Sokerman Samulilla on raktori. Sitten... Hyvä. Sitten minkäs tähän meillä palaa kyltillä nyt tuossa? Elisa on muistoksi. No Elisa on Ullan Marjatan koulukaveri. Mm. Samaan aikaan käynyt koulua Viitaan luokassa. Mm. Ja Elisa, Anna Elisabet kertoi, että hänen tyttären Ulla Pauliina on tullut tästä Ulla Marjatasta. Mm. Ulla Marjatta on niin. Onko se tavallinen Ulla Marjatta? No Ulla Pauliina on tämä Elisabetin ja Tuomori Meksin tytär, niin sieltä on se Ulla saatu sitten, kun Ulla on ollut niin kiva koulukaveri. Niin. Kyllä, kyllä. Välillä otetaan soppo saskatoonista, viininvarjasta ja mustikasta ja jatketaan tarinoita. Tarmo tullaan kohta kahville. Olepa hyvä Ulla. Mitä Ulla haluaisi vielä kertoa, että mitä on ollut elämässä parasta? Minullakaan on vaikka minkälaista parasta, että ei minulla ole oikein pahaa ollut meillä. Toimeentulo on hyvä ollut ja katto on päällä ehyt ja kaikki on okei. Mitäs tästä koirasta voisi vielä kertoa, kun tämmöinen koira on vilahtanut tässä välillä, Alma. Ulla Alma. Koiristako? Tässä on Alma. Alma minulla on koiria ollut, selttiä ja vaikka mitä koiria. Ja tämä on minun kaveri. Ja mikä on tämä Alman laji? Käpiö villakoira. Ja tämä on pohjoisesta haettuna. Suomen pohjoisesta? Tä? Suomesta kuitenkin? Niin. Mulla on ollut selttiä ja ne on ne seltit ja kolleet aivan vahtavia koiria.
Niin. Sinun koti, sen nimi on Hautalahti. Niin. Ja missä se sijaitsee? Se sijoittuu siinä Sokermäen ja Koivurannan välillä. Jos tänä päivänä liikkuu siellä, niin näkeekö tämä Ullan kotitalo on siinä? Jos siinä pyörällä ajaa tai autolla kulkee, niin näkeekö siitä, että siellä on Ullan kotitalo siinä Hautalahden kohdalla vielä näinä päivinä? Ei niin. Autolla ajaa, niin ei niin. Se on jo metässä se. Ja Koivuranta on siinä. Minä tiedän, että onko ne tehnyt remontin vai onko se vielä hajallaan. Milloinkaan Ulla käynyt viimeksi Hautalahden kohdalla itse? Minä kävin tässä siellä kahtomossa. Oliko se tälle kesää? Ei siellä ole taloa muuta kuin raaniot vaan. Ja siellä on se tuomi, jonka minä istutin. Kyllä. Pois lähtissä ja se on nyt siinä monta hyöröä ja se on valtavan paksu. Ja montako kymmentä vuotta on siitä istuttamisesta? No, 60 vuotta. Ja saisiko vielä kysyä Ullan syntymäpäivää ja milloin Ulla on syntynyt? 28. päivä kesäkuuta. Ja mikä? 35. Joo, kiitoksia. Jatketaan sitten kun sopii. Oikein paljon kiitoksia. Onnea iloa.